Suomi liittyi Euroopan unionin jäseneksi 1995. Ja 1994 hän järjestettiin tämä neuvoa antava kansanäänestys, jossa tosiaan 57% suomalaisista äänesti kyllä tämän jäsenyyden puolesta, kun taas sitten 43% vastaavasti sitten äänesti ei tätä jäsenyyttä vastaan. Ja tämähän on toinen kerta, kun Suomessa ollaan neuvoa antava kansanäänestys järjestetty. Eli Suomessa on historiansa tai itsenäisyytensä aikana järjestetty vain 2 kertaa neuvoa antava kansanäänestys. Ja se ensimmäinen kertahan oli 30-luvun alussa kieltolakia koskien, jossa sitten suomalaiset päättivät vastustaa tätä kieltolakia ja sen jälkeen se kumottiin. Mutta tämä on nyt se toinen kerta ja tässä tosiaan sitten ei välttämättä ylivoimainen enemmistö, mutta kuitenkin selvä enemmistö suomalaista äänestä tämän jäsenyyden kannalta. Ja ehkä tässä kartassa, paremmin kuin siinä kirjan kartassa, oikeastaan hahmotetaan, että ketkä Suomessa äänestivät kyllä jäsenyyden puolesta ja ketkä ei. Eli pääasiassa eteläsuomalaiset ja kaupunkien asukkaat siis äänestivät kyllä tämän jäsenyyden puolesta, kun taas sitten maaseudun asukkaat, tietenkin Itä- ja Pohjois-Suomen asukkaat, sitten äänestivät aika lailla ei tätä jäsenyyttä vastaan. Ja toki ennen tätä jäsenyyttä, tai ennen tätä kansanäänestystä, totta kai käytiin hyvin paljon polemiikkia siitä, että millä perusteella tai miksi Suomen pitäisi liittyä tänne EU:hun ja mitä puolestaan sitten saattaisi tapahtua, jos Suomi sinne liittyy. Eli ehkä ne pääargumentit jäsenyyden puolesta olivat oikeastaan turvallisuuspolitiikkaan liittyvät. Eli oikeastaan sitä jäsenyyttä perusteltiin sillä tavalla, että Suomi kytkeytyy nyt sitten lopulta tuonne länsimaihin. Kun taas sitten vastustajat nimenomaan pelkäsivät esimerkiksi maatalouden ongelmia jäsenyyden puolesta. Jäsenyydestä johtuen. Eli pelättiin, että ruoan hinta kallistuu ja maatalous ajetaan alas ja näin edespäin. Eli ehkä pääpelot tai pääargumentit jäsenyyttä vastaan löytyi nimenomaan siis tähän liittyen. Kun taas sitten esimerkiksi ajateltiin, että suomalaiset vientiyritykset hyötyvät tästä jäsenyydestä, mutta ehkä nimenomaan se turvallisuuspoliittiset näkemykset ja siihen länteen suuntautuminen olivat ne pääargumentit kuitenkin tämän jäsenyyden puolesta. Ja tosiaan enemmistö sitten päätti äänestää tämän jäsenyyden puolesta. Mutta Suomihan oli jättänyt tämän jäsenhakemuksen jo vuonna 1992. Eli silloin ensinnäkin täällä Euroopassa allekirjoitettiin tämä Maastrichtin sopimus, joka muutti tämän aikaisemman Euroopan yhteisön Euroopan unioni nimiseksi liitoksi. Ja tämän jälkeen nimenomaan Suomi jätti jäsenhakemuksen tänne, ja Ruotsi, Norja, Tanska ja Itävalta hakivat tätä jäsenyyttä samaan aikaan Suomen kanssa. Eli silloin Suomen pääministerin oli Esko Aho, ja Esko Ahohan muistetaan ehkä parhaiten tämmöisenä lama-ajan yhden kauden pääministerinä, eli hän oli siis keskustalainen, eli hän joutui siis toteuttamaan hyvin paljon erilaisia leikkauksia sitten, mikä teki hänestä lopulta sitten hyvin epäsuostun pääministerin, vaikka toki välttämättömiä leikkauksiahan siihen aikaan toki silloin olivat, koska silloin 90-luvun alussahan Suomi eli pahinta lamaa kautta, eli hyvin paljon pahempaa taloudellista tilannetta kuin mitä esimerkiksi tällä hetkellä. Mutta Ahon hallitus kuitenkin jätti tämän jäsenhakemuksen yhdessä, tai presidentin suostumuksella myös, eli Mauno Koivisto oli silloin Suomen presidenttinä, ja silloin meidän ylijohtomme päätti eduskunnan hyväksynnälle, eli 133 kansanedustajaa kannatti tämän jäsenhakemuksen jättämistä vuonna 1992. Eli tällöinkin nimenomaan nähtiin oikeastaan tilaisuus jättää se jäsenhakemus. Eli hallituksen mielessä oli toki tämä, että Neuvostoliittohan oli romahtanut vuonna 1991, mikä toki oli osa syy muuten tähän Suomen 90-luvun lamaan myös. Niin tämä mahdollisti sen, eli Neuvostoliittohan oli aikaisemmin rajoittanut tätä Suomen länsi-integraatiota hyvin tehokkaasti, eli tämä Suomen asema kylmän sodan aikana oli ollut hyvin vaikea, ja meidän piti ottaa Neuvostoliiton edut huomioon melkein jokaisessa ratkaisussa, varsinkin ulkopoliittisessa ratkaisussa, mitä sitten tehtiin, mutta kun tätä rajoitetta ei enää siis ollut, niin tämä mahdollisti tämän Suomen tavallaan lopullisen länsi-integraation sitten. Eli pääasiassa hallitus mietti nimenomaan sitä, että kun Ruotsi oli jättänyt jäsenhakemuksen aikaisemmin, niin Ruotsin talouden rakenne on hyvin samankaltainen kuin Suomella sillä tavalla, että Suomen vientiteollisuus on riippuvainen aika lailla samoista tuotteista, mitä Ruotsikin tuottaa, niin se, että jos Ruotsi liittyy tänne kauppaliitto EU:n jäseneksi, niin olisi sitten käytännössä antanut ruotsalaisille yrityksille hyvin paljon suuremman kilpailuedun suomalaisiin nähden, niin tämä esimerkiksi painoi totta kai sitten hallituksen ja eduskunnan
kupissa aika paljon, että tämä jäsenyys päätettiin sitten jättää. Mutta sitä ennen tosiaan päätettiin vain, että järjestetään tämä neuvoa antava kansanäänestys ja kysytään kansankin mielipidettä ennen kuin liitytään. Mutta muistetaan, että neuvoa antava kansanäänestyshän ei siis sido hallitusta kuitenkaan mitenkään. Eli Esko-Aon hallitushan olisi voinut meidät liittää jäseneksi, vaikka tämän äänestyksen tulos olisi ollut siis erilainen tai päinvastainen. Mutta tätä ennen Suomihan oli pyrkinyt mukaan tähän länsi-integraatioon ihan 60-luvulta lähtien, eli itse EUhan sai jo alkunsa 50-luvulla, mutta sitä käsitellään sitten eri yhteyksissä. Mutta 1960 oltiin perustettu tämä EFTA, jota johti siis Iso-Britannia. Eli se oli tämmöinen pääasiassa pohjois-eurooppalainen talousliitto, koska kaikki muut valtiot olivat mukana tässä EEC:ssä. Eli pääasiassa kun Ruotsi meni mukaan tähän Iso-Britannian talousalueeseen tai johtamaan talousalueeseen, niin silloin Suomikin halusi mukaan ja sai tällaisen vuotta myöhemmin tämän liiton perustamisen jälkeen tällaisen liitännäisjäsenen aseman, joka siis käytännössä oikeastaan tarkoitti sitä, että Suomi saa suurimman osan näistä kauppaeduista, mutta ei pääse oikeastaan päättämään näistä asioista sitten millään missään muodossa, kun taas täysjäseneksi Suomi pääsi tähän EFTAan 1985. Mutta merkittävämpää oikeastaan oli tämä EEC-kehitys ja EEC-yhteistyö. Eli EEC oli tosiaan tämä Euroopan unionin tai Euroopan yhteisön, joka myöhemmin muuttui Euroopan unioniksi, niin esiaste. Ja Suomi sai tällaisen vapaakauppasopimuksen aikaiseksi EEC:n kanssa 1973. Ja tällekin ehtona oli esimerkiksi se, että Suomi vastaavallaisen kauppasopimuksen sitten Neuvostoliiton ja Itä-Blokin maiden kanssa silloin. Mutta Suomi sai kuitenkin tämän vapaakauppasopimuksen. Ja tämä totta kai edesauttoi Suomen vientiyrityksiä silloin aika pitkälti, mutta nämä olivat kuitenkin pieniä askelia verrattuna tähän 92 jäsenhakemukseen, eli tämähän tarkoitti sitä, että Suomessa tulee sitten Euroopan unionin täysjäsen melko nopeasti sen unionin perustamisen jälkeen. Ja yksi hyvin tärkeä asia huomioida tässä jäsenhakemuksen ajankohdassa oli myöskin sitten se, että ketkä liittyivät samaan aikaan. Eli silloin tosiaan meni Ruotsi, Norja, Tanska ja Itävalta, josta totta kai sitten Norja tosin ei sitten lopulta liittynyt, koska siellä se kansanäänestys oli EU:ta vastaan. Mutta Suomelle oli siis tärkeää, että liitytään yhtä aikaa näiden selvästi länsimaiden kanssa, koska seuraava laajentumiskertahan totta kai sitten tuli vasta vuonna 2004, ja silloin EU:hun liittyy näitä entisiä Neuvostoliiton alusmaita tai entisiä Itä-Blokin maita, kuten Puola ja Baltian maat, ja Suomi ei missään nimessä halunnut siis profiloitua osaksi tällaista Itä-Euroopan tai vanhan Itä-Euroopan maita, vaan nimenomaan tärkeää oli, että Suomelle tulee tällainen läntinen imago, ja sitähän tällä osittain tällä ajankohdalla myöskin haettiin, eli siksi oli osittain myöskin tärkeää liittoa Euroopan unionin jäseneksi juuri tällöin.